Onko outoja kisarutiineja? Mikä on parasta ammattiurheilussa? Vinkkejä, joilla vähentää kisajännitystä. Mikä on ollut mieleenpainuvin kisamuisto? Tämä olisi nyt sitten viimeinen paikka antaa näyttöjä EM-kisoihin. Hei, nyt olisi taas aika vastailla teille lähettämiin kysymyksiin. Mä pyysin niitä Instagramissa ja katsotaan täältä ensimmäinen. Joo. Okei, seuraava. Suosikki maksimihapenoton treeni. Kyllä tässä pitää nostaa toi pitkät ylämäet, mikä oli tämänkin videon alussa. Siis se on semmonen treeni, mitä mä oon niinku monta vuotta jo tehnyt ja se toistuu muutenkin mulla silleen harjoituskaudella niinku moneen kertaan. Ja se on semmonen treeni, että siinä pääsee silleen kunnolla raastamaan. Jos ei 800 metriä 1500 metriä, niin mikä olisi lajisi? Todennäköisesti 400 metriä. Toki niin kuin sitä varten pitäisi kaivella vähän lisää sitten räjähtävyyttä, että se ei siihen ihan riitä, mutta mä uskon, että mä voisin siinä olla ihan kohtuullinen juoksija 400. Jonkin verran tuli kysymyksiä tästä mun pituudesta ja mahdollisesti sen takia, koska mä oon vähän keskimääräistä juoksijaa lyhyempi. Mulla on pituutta 173 senttiä, eikä hyvänä päivänä 174. Ja on sillä pituudella varmasti jonkinlainen vaikutus siis juoksemiseen, mutta kyllä mä sanoisin myös, että ei siitä jää kiinni. Et ainakin omalla kohdalla mä sanoisin, että se mun pituus kompensoituu sillä, että mun askelpituus on suhteessa aika pitkä. Voi olla hyvin, että jos vertaa johonkin juoksijaan, joka on mua pidempi, niin meidän askelpituudet saattaa kuitenkin olla hyvinkin lähellä toisiaan. Toi askelpituus on semmoinen, että se tosiaan tulee mulle tosi luontaisesti, että en ole yhtäkään treeniä tehnyt silleen, että mä yrittäisin jotenkin pidentää sinne mun askelpituutta, vaan enemminkin jos mä oon jotain treeniä mun askelpituuteen tehnyt, niin se on ollut silleen, että mä saisin vähän niin kuin lyhkäisemmällä askeleella rullaamaan sitä askelta, että siitä ei tulisi semmoista liian harppuvaa sitä mun juoksemisesta. Mistä suomalaisen huippu-yleisurheilijan tulot muodostuvat? No siinä yhteistyökumppaneilta saatu tuki on yksi iso siivu kyllä, siihen päälle sitten kisoista saatuja palkintarahoja, starttirahoja, liitolta saatu tuki, seuralta saatu tuki, urheilija-apuraha, niille ketkä sitä saa. Siinä taitaa pääosi olla. Tässä on nyt vielä semmonen homma, että tää Jiirinen vlog täyttää 5 vuotta. Että toki sitten niinku vlogin ensimmäinen vuosi, pari vuotta, niin oli sille aika epämääräisellä julkaisutahdilla. Ja ensimmäiset 6 jaksoa ei ollut alun perin tällä YouTube-kanavalla, kun ne kuului tuohon Jyväskylän Kalevan kisojen projektiin. Mutta silloin se joka tapauksessa alkoi. Kesällä 2017 mulla ei ekan vlogin aikoihin ollut vielä yhtäkään Kalevan kisojen mitalia. Mä olin 1500 metriä semmonen 3-4-7 mies ja 800 metrillä oli just alittanut 1.50, niin mä tämän 5-vuotisjuhlan kunniaksi niin kysyinkin teiltä Instagramissa myös sitä, että mitkä on ollut suosikkijaksoja tästä vlogista. Ja pistäkää ihmeessä tämänkin videon kommentteihin, mä luen niitä tosi mielelläni. Jos joku jakso on jäänyt mieleen sille suosikkijaksona tai ihan vaan jos joku kohta on vaan jäänyt mieleen silleen tosi hyvänä, niin laittakaa ihmeessä tonne kommentteihin, että mä luen tosi mielelläni niitä. Vinkkejä, joilla vähentää kisajännitystä. No, mulla on tähän nyt 2 vinkkiä. Ensimmäinen niistä on helppo, ja se on syvään hengittäminen. Eka nenän kautta sisään pitkään. Hetken aikaa pidättää hengitystä. Ja puhaltaa syvään ulos. Se on siis semmonen niin kuin ihan vaan fysiologinen juttu, että tavallaan keho rauhoittuu sillä syvään hengityksellä. Ja ei sitä tarvi niin kuin silleen pitkään tehdä, että muutaman hengityksen vaikka ottaa. Sitten mun toinen, ehkä vähän vaikeampi vinkki tohon kisajännityksen hallintaan on se, että opettelee ajattelemaan sitä kisaa nimenomaan sen onnistumisen kautta. Koska monesti se kisajännitys tulee siitä, että vähän niin kuin miettii sen epäonnistumisen kautta sitä kisaa niin kuin etukäteen. Koittaa niistä ajatuksista päästä vähän irti ja enemmänkin suunnata sen ajatuksen siihen, että miten mä pystyn onnistumaan tässä kisassa. Käy niin kuin läpi eri vaiheita siinä kisassa ja miettii, että mitä mun pitää tehdä missäkin vaiheessa, että mä pystyn onnistumaan. Come on, Jonas, vielä!
Mites teet voimaharjoittelua? Käytkö usein salilla vai meneekö loikilla tai muulla sellaisella? Salilla mitä mä teen yleisimmin on semmoinen nopeusvoimasetti, että siinä tulee yhden jalan kyykkyä ja siihen sitten kontrastina jännehyppyä sitten päälle. Mä sanoisin, että silleen aika vähän tulee tehtyä sitä voimaa niin kuin salilla, että se on niin kuin yleensä vaan sitä nopeusvoimaa mitä sillä tekee. Muutenkin voimaharjoittelu on sitten esimerkiksi niin kuin vaikka ylämäkeen juoksuloikkia, että se tulee tavallaan tosi lajinomaisesti se voima siitä. Milloin Daniel Kosonen esiintyy taas vlogissa? Mä tiedän, tää on todella odotettu vieras vlogille. Voin luvata, että Daniel tulee olemaan vielä vlogissa mukana. En pysty lupaamaan, että milloin, mutta ruotsiottelu vlogi. Miten ois Daniel? Elämän haluaa mennä. Onko motivaatiota treeneihin aina vai onko ennäs ei jaksaisi treeneihin lähteä päiviä? Ihan mitä tahansa, jos yrittää tehdä silleen pitkäjänteisesti päivittäin, niin ei voi silleen odottaa, että joka päivä olisi semmoinen huippumotivoitunut fiilis lähteä treenaamaan tai mitä vaan tekemään. On tosi tärkeää, että on semmoiset vahvat rutiinit sitten muodostettu, että tavallaan silloin kun tulee se fiilis, että ei ole niin kuin hirveän motivoitunut lähtemään, niin silloin on kuitenkin se rutiini, se tapa lähteä treenaamaan niin kuin aina siihen päivään, niin silloin se tulee tehtyä, vaikka ei, niin kuin, ei et silloin ei tavallaan hirveästi edes jää miettimään sitä, että onko ollut hirveä motivaatiota lähteä tähän, vaan se kuuluu vaan siihen päivään. En tiedä, ketä tässä siteeraa, mutta voisi sanoa silleen, että motivaatio on se, mikä sut saa liikkeelle, mutta rutiinit on sitten se, mikä pitää liikkeessä. Ja no, totta kai sitä motivaatiota tarvii siihen, että saa muodostettua ne rutiinit, mutta rutiinit siinä on kuitenkin tärkeässä osassa. Osaatko soittaa pianoa? No, mulla on itse asiassa piano ollut hankintalistalla tässä jo jonkin aikaa, mutta en ole saanut vielä hommattua. Olisi kiva silleen, jos olisi oma piano, niin pystyisi vähän treenaamaan sitäkin, että mä osaan soittaa kitaraa, osaan soittaa bassoa, mutta en osaa soittaa pianoa. Muuta kuin pitää nyt kitaran kautta jonkin verran hahmottaa sitä, mutta en osaa silleen soittaa. Mitä teet ehkäistäksesi vammoja? No, mulla on oikeastaan joka ilta on omatoimista venyttelyä, vähän omatoimista hierontaa, esimerkiksi jollain lihasvasaralla tai tämmöisellä. Sitten mä käyn myös hieronnassa säännöllisesti. Tietynlainen vammojen ehkäisykeino on myös se, että heti jos on jotain tuntemuksia, niin siihen myös sitten kanssa reagoidaan nopeasti. Ja totta kai sitten se, että huolellinen verryttely ennen treenejä. Piti mennä selittelemään, että minkä takia niiden jääkaapissa oli kilo lohta, mutta antoivat takaisin. Mikä on parasta ammattiurheilussa? No, tähän voisi ottaa ehkä mukaan myös sen, että mikä on juoksemissa yleensäkin parasta, on niin kuin se, että miten tavallaan konkreettisesti pystyy niin kuin näkemään sen oman kehittymisensä siinä. Sinä itse olet se, mitä sinä sinne niin kuin työstät ja teet paremmaksi, niin se on tavallaan tosi palkitsevaa, kun se näkee sen kehityksen siinä. Kaikki ne ihmiset, ketä tässä niin kuin tapaa urheilun kautta, ihan niin kuin ympäri Suomea, mutta myös sitten ympäri maailmaa alkaa löytymään silleen tuttuja kavereita sitten, ja ne on niin kuin just aina samanhenkistä porukkaa, se on niin kuin kiva aina tavata sitten uusiakin ihmisiä sitten, ja mun mielestä parhaita puolia on niin kuin se matkustelu sitten kanssa, että se on tosi kiva, että pääsee näkemään maailmaa sitten niiden kisareissujen myötä ja harjoitusleireillä muutenkin. Parhaana puolena voisi sanoa myös semmoisen, tuntuu aina niin kuin siltä, että sitä arvostetaan tosi paljon, että on urheilija, että se on niin kuin yhtenä semmoisena tosi kivana puolena tässä. Huonoin puoli ammattiurheilussa sitten, tämä urheilu on monesti semmoista niin kokonaisvaltaisesta tekemistä tavallaan, että urheilijan pitää olla se urheilija ihan 24/7, niin se tuo sen tavallaan vaikeuden sitten yhdistää siihen niin kuin muuhun elämään sitä, että välillä tulee semmoisia tilanteita, että joutuu niin kuin luovumaan jostain asioista nimenomaan sen urheilun takia. Oletko ikinä kokeillut kilpakävelyä? No, mä oon siis lapsena ollut semmoisella yleisurheiluleireillä, niin siellä kokeiltiin kaikki lajit ja kilpakävely oli siellä mukana myös. Mutta en ole ikinä ollut kävelykisassa. Tässä kohti pitää nyt mainita se, että tämä kuvauskalusto ei ole tätä vlogia varten.
vaan mulla on video- ja kuvatuotantofirma ja ne on semmosia hommia, mitä mä teen tässä urheilun ohella sitten. Totta kai vlogissakin tulee niitä hetkiä, kun käyttää esimerkiksi drone-kuvaa tai välillä tulee jotain järkkärikuvaa tai 360-kameraa, mutta pääosin nämä vlogit on kuitenkin kuvattu mun kännykän kameralla. Mulla on tällä hetkellä iPhone 11 Pro, mitä mä käytän näihin videoihin ja se on just sen takia, koska kännykän kamera on semmonen, mikä kulkee kaikkein helpoiten mukana. Että mitään semmoista erillistä kameraa mä jaksais kantaa lenkillä mukana. Ja mun mielestä se on vlogille aika tärkeetä, että se kamera, mitä käyttää, on silleen helposti mukana ja käytettävissä. Että pystyy vaan nopeasti silleen nappaamaan niitä hetkiä, että nopeasti vaan kännykkä taskusta ja sitten kuvaa sen pätkä ja laittaa takaisin pois. Että ei tarvitse tavallaan sen kummemmin käyttää siihen sitten aikaa. Mistä tietoa juoksutekniikan kehittämiseen? Mulla on alkamassa yhteistyö semmoisen juoksupalvelun kanssa kuin Runko. Käykää tsekkaamassa, sinne on tulossa tosi hyviä vinkkejä juoksutekniikan kehittämiseen ja juoksemiseen noin muutenkin. Tavoitteita kysyttiin aika paljon ja yksi semmoinen suuri tavoite uralle on se, että pääsis kilpailemaan olympialaisissa. Jyväskylän parhaat bursat. Kyllä sä tiedät. Kohta se Jyväskylänkin Mortoni sieltä aukeaa. Ei ole sponsoroitu tää, mutta tuota. Olispa. Kyllä me muutamat elävaret purkeet. Joo, jos kyllä, kyllä. Ollaan kyllä niinku avoinna niinku yhteistyölle Mortonin kanssa. Kilpailukausi ja treenit, miten yhdistää? No, tämähän on siis haaste sen takia, koska kun kisakaudella tulee paljon kisoja lähekkäin, niin niiden väleissä ei tavallaan ehdi tekemään muuta kuin semmosia huoltavia harjoituksia ja vähän niin kuin jotain vauhtikestävyystreeniä tai semmoista, että sitten semmoista oikeasti kovia treenejä on vaikea tehdä sinne väleihin, että ehtisi palautua siihen seuraavaan kisaan. Ja ainakin itsellä se, miten sitä ratkaisee, on se, että se kesä jakautuu niin kuin selkeämpiin jaksoihin, että tässä tulee nyt pätkä, missä on niin kuin monta kisaa. Sen jälkeen tulee niin kuin parin viikon tai kolmen viikon tauko, jossa niin kuin sitten ehtii tekemään semmoisen selkeämmän treenijakson. Et esimerkiksi just tässä ennen Jyväskylän GP-kisaa, niin mulla on just menossa nyt semmoinen treenitauko noista kisoista, että niin kuin alkukesässä tuli paljon kisoja ja nyt sitten saa tehtyä niitä kovia treenejä sitten, joilla saadaan ylläpidettyä ja niin kuin terävöittyä sitä kuntoa sitten niin kuin ennen sitä Jyväskylän kisaa. No niin, tässä tuleekin nyt sitten syöttönä takaisin, että mikä on mun lempparivideo. Ja mun mielestä siis on aika monta hyvää videota. Jos nyt pitäisi tälleen nopeasti heittää vaan joku, niin mulla tulee ekana mieleen se vlogi, missä me mentiin eka tsekkeihin, kisattiin siellä. Otettiin vähän kisailua Salla ja Saaran kanssa Vesiliukumäessä ja sitten mentiin Romaniaan sitten Euroopan joukkuemestaruuskilpailuun. Niin mun mielestä siitä tuli hyvä vlogi. Joo, sieltä infotiskiltä sanottiin, että tänäänpä ei lennetä Bukarestiin ollenkaan, vaikka meillä sinne niinku liput on. Jos et olisi huippu-urheilija, niin mitä olisit? Siinä tilanteessa mä aika varmasti pistäisin sitten kaiken peliin tuossa videotuotantohommassa, että pyrkisin tekemään niitä sitten täyspäiväisesti. Lempibändi kautta artisti. Tää on vähän vaikea kysymys, koska mulla musiikkimaussa riittää skaalaa silleen niin kuin täältä tänne. Tohon. Tuonne. Tähän. Välillä tännekin. Sieltä ei silleen niin kuin ehkä tee mielikään valita mitään yhtä. Mutta jos nyt pitäisi valita joku yksi, niin se olisi kyllä mahdollisesti sitten Linkin Park. Se on mulle silleen jo nuoruudesta asti rakas bändi. Se on semmonen bändi, jonka tuotannosta kuulee sen, että jokaista albumia on lähdetty tekemään vähän niin kuin sillä ajatuksella, että se on bändille nyt niin kuin uusi haaste. Sieltä ei tavallaan ole semmosia mitään rutiinialbumeja, jossa on lähdetty tekemään vaan lisää sitä, mitä osataan. Se on niin kuin mun mielestä tosi siistiä ja tulee niin kuin tosi semmonen monipuolinen sitä tuotannosta. Mun mielestä jokainen albumi on kuitenkin tosi onnistunut kokonaisuus. On nimenomaan löytynyt se bändin oma ääni ja visio siihen albumiin niin kuin sillä tyylissä, mitä sitä on lähdetty tekemään. Mikä on ollut mieleenpainuvin kisamuisto? Tässäkin on niin paljon semmosia tosi hienoja kisamuistoja. Mä ehkä sanoisin tähän nyt semmosen vähän spesiaalimman hetken, koska tää hetki, mistä tää muisto mulle jäi, on semmonen varmaan semmosen sekunnin mittainen. Se oli siis 2020 Ruotsi-ottelun tonni vitonen, ja siinä oli käytännössä minä ja Juhan Ruukesteet, jotka oli se taistelupali, että kumpi sen voiton sitä tonni vitoselta saa. Juhan koitti kovasti pitkällä kirillä hyydyttää mut sieltä perästä, ja melkein onnistukin. Mä sain siinä roikuttua perässä vielä loppusuoralle asti, ja siitä alkaa nyt tää mun sekunnin mittainen hetki. Mä muistan miettineeni, että vitsi, täältä yleisöstä kuuluu kova ääni. Että ihan niinku korvat humisee siitä äänestä, mikä sitä yleisöstä kuuluu. Ja sit mä tajun, että niin, me ollaan nyt Suomessa
tää on koronavuosi, että ruotsalaisia ei ole edes päässyt tänne katsomaan, että kaikki täällä yleisössä kannustaa nyt sen takia, että mä pääsisin tästä nyt Juhanista ohi. Ja se antoi mulle jotenkin tosi paljon boostia niin kuin se ajatus. Mä niin kuin muistan miettineeni silleen, että nyt jos koskaan olisi niin kuin hieno hetki päästä tästä niin kuin ohi ja tulla ensimmäisenä maaliin. Siitä eteenpäin mä en oikeastaan muista mitään sitä loppusuoralta muuta kuin, että mä sain niin kuin kirivaihteen päälle siihen loppusuoralle, tulin niin kuin Juhanin rinnalle ja kurkotin sen maaliviivan ohi, koska mä luulin, että me ollaan ihan niinku tullaan rinnakkain sitä, niinku, että se on ihan sadassa peli ja saattaa olla, että kumpi sen voittaa. Jos mä olisin yhtään tota vilkassut jonnekin screenille tai jonnekin vähän sivulle, niin siinä olisi voinut vaikka tuulettaakin, mutta mä niinku kurkotan ihan niinku viimeisillä voimilla niin se maaliviiva yli siitä. Ja ensimmäinen ajatus maalissa oli vähän silleen, niinku, että no, Kumpi se voitti? Siellä Suomen voittobiisi soi. Ja oli silleen, että vissiin mä voitin, että jes, hyvä. Siinä sai niin kuin annettua ihan kaiken. Ja se oli niin kuin nimenomaan sekunnin mittainen ajatus siinä loppusorolle tullessa, että niin kuin nyt, jos koskaan. Katos vaan, sehän on kisapäivä. Tää olisi nyt sitten viimeinen paikka antaa näyttöjä EM-kisoihin. Että mä tällä hetkellä oon vielä rankingissa sisällä, mutta kyllä mä haluaisin tänään semmoisen juoksu, joka mahtuisi siihen mun top 5 ja sitä kautta varmistaa sitä mun paikkaa siinä rankingissä. Mut katsotaan, tosiaan treenit on mennyt hyvin, niin kiva päästä kisaamaan tänään. Onko outoja kisarutiineja? No mun mielestä ei ihan hirveesti ole mitään outoja, mutta yksi mikä mulle tuli mieleen, niin mulla on tää Ironman shampoo, mikä toimii mulla aina kisapäivän shampoon, että tätä ei muuten käytetä. Ja toki tää on semmonen rutiini, että tää ei pysty ihan ennen jokaista kisaa tekemään, koska jos sun vaikka jossain Euroopassa kisareissulla pelkillä käsimatkatavaroilla, niin silloin ei pysty noin iso purkki ottamaan sinne matkatavaroihin mukaan, mutta aina muuten se kulkee mukana. Ai että, tuntuupa hyvältä, kun toi Jyväskylän kisa onnistui. Siinä oli juoksu kyllä hyvän tuntusta, mutta ennen kaikkea se onnistui taktisesti tosi hyvin. Se oli silleen tärkeä, koska viime vlogissa just tuli 2 kisaa putkeen, jotka meni vähän pieleen sen taktisen onnistumisen takia. Niin nyt oli silleen kyllä hyvä, kun sai tommosen taktisesti tosi onnistuneen kisan tähän. Ja oli kyllä mahtava saada voitto tuossa kotiyleisön edessä ja vielä hyvällä ajalla. Niin kyllä tästä uskaltaisi sanoa, että toi aika lailla sinetöisen mun paikan EM-kisoissa. Otetaan nyt vielä sitä virallista valintaa sinne, mutta tuossa kisassa oli lisänä vielä se, että mut äänestettiin kisojen suosikkiurheilijaksi, mikä tuntuu silleen kyllä tosi spesiaalilta, koska se oli nimenomaan yleisö, joka äänesti sen suosikkiurheilijaa ja mut sieltä valittiin, niin iso kiitos kaikille, ketkä äänestitte mua. Joo, olisi ollut kiva vastailla vielä useampaankin kysymykseen, siellä olisi ollut monta hyvää, mutta mä en nyt kerkeä, koska mun pitää lähteä Saksaan. No okei, jos nyt otetaan vielä yksille, että otetaan se. Mikäs nyt olisi vielä yksi kysymys? Mikä on lempiväri? No, mikäs muukaan kuin maajoukkuepuvun sininen?